Hei kaikille! Minua on aina kiinnostanut maailmankaikkeus sekä sen synty ja kehitys. Saatuani Urantia-kirjan vuonna 1985 huomasin, että tässä näyttää olevan vastauksia juuri sen tyyppisiin asioihin. Urantia-kirja sisältää peräti 2097 sivua ja siihen määrään sisältyy todella valtavasti mielenkiintoisia asioita. Maailmankaikkeutta koskevaa tai sitä sivuavaa tekstiaineistoakin löytyy useita satoja sivuja. Aion näyttää teille tässä esityksessäni maailmankaikkeuden rakenteesta kolmiulotteisia malleja, jotka olen rakentanut tietokoneohjelmiston avulla Urantia-kirjan tekstin pohjalta. Tässä esityksessä näette 3D-mallin aivan maailmankaikkeuden keskuksesta. Näin. Sitä voidaan liikuttaa, zoomata lähemmäksi ja nyt se on aivan sivukuvanto ja taas takaisinpäin menemme sinne äskeistä päältä päin kuvantoa kohti. Nyt kuvaruudulla näkyy malli koko maailmankaikkeudesta. Tätä mallia voi myös liikuttaa, joten kohteesta saa sitten hyvän kolmiulotteisen kuvan. Maailmankaikkeus on esitetty tässä kuvassa pystysuuntaisena projektiona ja lähinnä sivulta päin katsottuna. Kirja selvittää, että maailmankaikkeutta voidaan sivulta päin kuvailla ikään kuin maltan ristinä, jossa maailmankaikkeuden keskustasta kohoaa ylös ja alaspäin niin sanottu läpäisemätön avaruus ja keskeltä molemmille sivuille taas läpäisty avaruus. Kaikki lukemattomat galaksit, aurinkokunnat ja planeetat sijaitsevat tässä läpäistyssä avaruudessa. Tässä kuvassa kuvaruudulla näemme maailmankaikkeuden vielä kokonaan sellaisena kuin se näyttää ulkoapäin katsottuna. Seuraavaksi lähdemme kulkemaan avaruuden uloimpien universumitasojen läpi ja lähestymme vauhdilla kohti maailmankaikkeuden keskustaa, jossa sijaitsee keskusuniversumi ja superuniversumit. Keskellä mallia näette mustan alueen. Kirja nimittäin kertoo, että valtava kehä pimeitä gravitaatiokappaleita kiertää maailmankaikkeuden keskustaa. Näiden pimeiden kappaleiden takana sijaitsee keskusuniversumi. Sivulta päin läpäistyn avaruuden suunnalta tätä keskusuniversumia ei voi nähdä. No, tässä mallissa me voimme kuitenkin kurkistaa näiden gravitaatiokappaleiden taakse. Näin, sieltä tulee keskusuniversumi näkyviin. Tämä on ikuisuuden luomukseen kuuluva ydin, joka sieltä tuli näkyviin. Ja tähän ytimeen kuuluvat niin sanottu Havonan miljardimaailmaa sekä kaikkeuden keskipiste, jolle Urantia-kirjassa on annettu nimi Paratiisin saari. Kuvassa erottuvat nyt myös hyvin 7 superuniversumia. Nämä universumit kiertävät vastapäivään keskusuniversumin ympäri. Kirjan mukaan nämä superuniversumit sisältävät biljoonia asuttuja sfäärejä, mutta aiemmin esitetyistä ulkoavaruuden universumeista varsinaisen elämän kerrotaan vielä puuttuvan.
Oma maaplaneettamme, joka maailmankaikkeudessa tunnetaan nimellä Urantia, sijaitsee 7. superuniversumin ulkolaidalla. Tässä on 7. superuniversumi ja maaplaneettamme sijaitsee täällä ulkolaidalla. Universumi tunnetaan maailmankaikkeudessa nimellä Orvonton. Ja Linnunradan galaksi muodostaa isoimman osan tämän superuniversumin massasta. Tässä oli tämä esitys maailmankaikkeudesta sivulta päin katsottuna. Ja seuraavaksi siirrymme sitten tarkastelemaan maailmankaikkeutta päältä päin. Havainnollisuuden vuoksi tästä päältä päin kuvatusta maailmankaikkeuden mallista on poistettu läpäisemätön avaruus, joka nähtiin vielä aiemmassa sivukuvannossa. Ja olemme nyt maailmankaikkeudon aivan uloimmalla reunalla, ulkoavaruuden 4. tasolla. Kirjassa kerrotaan, että tämä 4. taso on vielä lähes tyhjä kaikesta materiasta. Vasta 3. ulkoavaruuden tasolla alkaa olla tähtisumuja ja galakseja. Sieltä tulee vastaan 3. ulkoavaruuden taso. No me kuljemme tässä nyt nopeasti universumien ohi toista ja ensimmäistä universumitasoa kohti. Siellä tulee ensimmäinen universumin taso, ulkoavaruuden taso. Kirjan mukaan nämä etäisyydet on valtavia, puhutaan miljoonista ja miljardeista valovuosista. Tässä mallissa pystymme liikkumaan nopeasti universumeiden ohi, mutta oikeassa avaruudessa se ei ole tietenkään mahdollista valtavien etäisyyksien vuoksi. Ulkoavaruuden universumeiden jälkeen edessämme aukeaa jo sivukuvannossa esillä olleet 7 superuniversumia ja niiden sisäpuolella vielä ikuinen keskusuniversumi. Näiden kuvausten jälkeen tulee seuraavaksi vielä muutama 3D-mallista poimittu kuva, jotka on varustettu tekstiotteilla Urantia-kirjan sivuilta.